Näin. Pikkunen vesisaikkeli, mutta ei liene haitanne. Elikkä 15 vuosimalli SR Viperi Yamaha. Vähän rapia 10 menty. Pikalukitteinen. 2 istuttavaa satulla siinä. Rekisteröity 2 hengelle. Saa virallisesti jäällä ajaa 2 kesken tai reitillä. Ei tule konstaappeli itkemään. Jatkettu 105 kolmoseksi. Asiallisilla jatkoilla. Asiaan kuuluvasti uusi telaa. Vähän rouvimpi harja. Ei jää kiinni joka paikkaan. Kuomut, astinlauvat, puskurit, kaikki ehyttä. Ei ole päkitty joka paikkaan. Oikeastaan mihinkään. Astinlauvat on ehyet. Rungot on kaikki ehyet. Siisti peli. Tuosta kun teet videoa, niin sehän varma, että se ekalla lähe. Ja tuossa käyttelin. Ja semmonen peli. Tapuu varmaan 1000-kuutioinen Yamahan nelari. Näillähän ajaa vaikka kuuhuja takas. Penkit on hyöt. Pahavat kaikkien hyöt siistit. Levittää pikselivaurioita. Kaiken tuli siisti peli. Uskalla myyä vaikka kaverille.